People, welcome to the channel. How you guys doing? So today we'll be doing a reaction to this comedy. The title is long and I can't pronounce it. It's a Finnish comedy, guys. Without saying much, let's dive right into the video. And if you're new here, hi, welcome to my channel. My name is Christiana. Kindly subscribe to join the family, and trust me, you're in the right place. To my returning subscribers, thank you so much for always tuning in. So guys, let's dive right into the video. Hei, anteeksi. Missä täällä voi polttaa? Niin, tupakalle mennä. Polttaa tupakkaa? No kuule. Tästä menet eteenpäin. Siinä vasemmalla meillä on rautakeuhko, keuhkoamputaatiopotilaat. Sitten menet siitä eteenpäin, siinä oikealla on tupakkaan kuolleet omaiset, itkeskelevät siinä oikealla. Sitten menet siitä vielä eteenpäin. Meillä on siinä ne isot solumyrkkytelineet, jotka on siinä. Morfiinipiste on siinä. Sitten meillä on siinä Nicorette-baari. Siitä mennään vielä eteenpäin. Sitten siellä saattaa kuulla tällaista näin. Siellä on toi kurkkusyöpä avannepotilaat harjoittelee. Niillä patterivehkeenä puhuvat siinä. Niin siitä pikkasen matkaa heti seuraava kulma vasemmalle. Just. Siinä on avaat oven, siinä lukee ruumishuone. Siellä on röykkiöitä, arkkuja, missä on sitten näitä syöpään kuolleiden ruumiita siellä. Siinä vieressä on tuhkis. Just. Siinä on tuhkaurna, siinä voi polttaa. Siinä voi polttaa. Joo. Kiitos paljon. Ei mitään. Joo. Just look at the serious face. Oliko sulla punaista Marlboroksia? Pystytkö sä yhden tarjoamaan mulle? Mulla ei auto on matkalla. Hei, anteeksi. Mä oon kuullut, että täältä sais pizzoja jostain. Missä täällä on semmonen ruokapaikka? Sä oot menossa syömään? Joo. Just. Tästä suoraan eteenpäin. Vähän vasemmalle. Siinä on rasvaimupiste. Joo. Kolesterolimittauspiste. Siitä eteenpäin. Siinä on sydän- ja verisuonitautiin kuolleiden potilaiden omaiset itkeskelevät siinä niissä tuoleissa. Siinä. Jatkat siitä vielä. Tulee pieni kapeikko. Siinä on anorektikot, bulimiapotilaat. Siitä kyllä mahtuu, kun meet sitä vasemmalta. Niin on. Sitten on verenpainemittauspiste. Joo. Siinä on sokeritautipotilaat, insuliinisysteemit ja muut tämmöiset näin. Sitten siinä on salmonella-keskus. Iso semmonen halli siinä. Meet siitä läpi. Joo, sen mä tiedänkin. Heti sen jälkeen siinä on egyptiläinen kanaravintola. Sieltä saa myös pizza. Ai siellä, joo, hyvä. Joo, kiitos. Joo, kyllä. Sori. Joo. Ei sulla lounasseteleitä ole? No on kyllä. Kato, kun mulla ei autoa, niin jos pystyisit yhden pistää, niin joo. Kato, salami, aurajuusto. Pizza. Ihan ykkönen. Joo, no mennään. Tuplajuustolla. Joo, kyllä se käy. Se käy. Joo, mahtavaa. Hei, anteeksi. Mä oon kuullut, että täällä olisi semmonen baari jossain. Sä haluaisit ottaa jonkun yhden. drinksin tai jonkun? No, yksi olut. Joo. Semmoinen nyt on. Pitääkö se paikkaansa? Mene tästä eteenpäin. Joo. Tuossa on haimatulehdus, maksakirroosipotilaat heti tossa. Siitä eteenpäin pikkasen kannattaa lisätä vauhtia ja pistät päätä alaspäin. Siinä on juoppohullut, heti siinä lentelee tavaroita, kato huoneesta toiseen. Sitten on ihan perusrattijuopot ja uusijat. Sitten on myös rattijuoppojen yliajamat, vammautuneet, niiden terapiaryhmä. Just. Sitten on AHA-kerho, siellä ei ole ketään yleensä. Sitten menet siitä eteenpäin, siellä on lasten ja nuorten ja sekakäyttäjien vatsahuhtelupiste. Siitä pikkasen eteenpäin, siinä yleensä hengailee muutama känniläinen äitinsä kanssa. Joo, se baari se on heti siinä nurkalla se baari. Just. Joo, hyvä. Et se. Kiitoksia. Joo. Hei, kuule. Sori, ihan tämmönen kysymys, että onko sulla niitä drinkkilippuja? No mä sain osastolta juuri, niin sitä mä vähän ihmettelin. Järjettömän hyvä talonlonkero. Mulla silmäleikkaus ihan kohta. Pystyt yhden. Joo. Niin haluat yhden lipun? Joo. That was so hilarious. I think the guy has always been coming to ask him questions in the hospital, and he has a way of answering him. I really enjoyed it, guys. I really enjoyed it from the start to the finish. I like saying it. Watching Kumeli with or without English subtitle, you will understand. I really enjoyed it, guys. Heikki was such a great comedian. Seriously, he was such a great comedian. There's no way you watch him without laughing. His facial expression, everything about him was so funny. That was so great. Let me know what you think about it in the comment section. And if you have more of his comedy, Kumeli beats, Kumeli, anything that has to do with him, please let me know. Drop it down below in the comment section. Send the link. I'll gladly react to it. Thank you so much for watching it with me. I'll see you in my next one. Bye.